Ottaa. Lähden nyt. Mä kyllä luontokappaleita haluais tappaa. Hyi, appa. Vika. Ja mä tappaa. Ai, siappa. Ei. Onko mammalla tulitikkulaa? Ei oo. No, emme käy. Minä en juo yöllä. En. Kaasua. Joku se lähtee? Ei. Ei mitään nyt. Nyt mikä sammutappa sen vilimiä. Nyt kyllä lopetat tuon. Apa en. Tuo on. No ei kyllä minä sen niemme. Mä mietin keinon. Raju. Millä minä saisin sen poistusta eläimen kirjaa. Tässä on mikä sulle lasagna. Minä en elä. Kyllä sinä syöt nyt. Ampia jemme pelo. Voit ampia. Vittu pakko tosta. Se vaihtuu. Hienosti. Autio.